Vähän iloisempi ilme. Mennyt. Ai, minä no, mä ihan... Vähän iloisempi ilme. Niin, vähän iloisempi ilme. Kauan se on nyt ollut tässä? 3 kuukautta kohta. Eikä? Joo. Ja hyvässä kunnossa? Hyvässä kunnossa. Mites tallentin päivään kuuluu? Tallentin päivään kuuluu se, että menee aina aamulla kävelykoneeseen. Ja sitten menee tarhaan. Sillä on oma tarha. Ja sitten se saa päiväruuat ulos. Ja sitten se tulee sisälle ja sitten ne saa porkkanoita ja... Se ei ratsasteta ollenkaan. Sitten mä tulen sen ratsastaa. Illalla? Niin, iltapäivällä, töitten jälkeen. Niin. Minä vuonna se olikaan, kun sä tutustuit talenttiin? No, oliko se 2000... 10 vuotta sitten, 2007. Haistelet sä Margittia? Me ollaan kuule nähty niin monessa maassa, niin. Ettei arvaakka. Niin. Pitäisi oikeastaan laskea, miten monessa maassa ollaan nähty. Niin.